No niin, eletään keskiviikkopäivä, elokuun viimeinen. Ja tässä on pari päivää pitänyt sulatella. Sain nimittäin maanantaina puhelun, nätisti sanottuna palautetta. Savolaisittain sanottuna korvamakkeita pikkupannusta, ilkeästi sanottuna vittuilupuhelu kauppiaskollegalta, joka oli pahoittanut mielensä meidän metsämarkkinoiden tai tupekon päivän tarjouksista ja selitti kyllä mistä tuohtumus aiheutui. Elikkä hänen asiakas oli tietysti pongannut sen meidän tarjouksen jostakin kanavasta ja päättäväisesti marssinut liikkeeseen ja ollut sitä mieltä, että hänelle pitää myydä sillä meidän tarjoushinnalla. Ja siinä oli ilmeisesti jonkunasteinen vääntö aiheutunut asiasta. Ja no, sen väännön lopputulos jäi mulle epäselväksi, mutta ilmeisesti tunteet olivat nousseet pintaan sillä tavalla, että kollega päätti sitten mulle avautua asiasta, että ei pitäisi myyä niin kovalla hinnalla. Koko kauppiaskunta kärsii katteen menetystä ja niin poispäin. Mutta pari semmoista liike-elämän perussääntöä. Jokainen hinnoittelee tuotteensa palvelunsa Suomen maassa ihan itse. Toki meidän päämiehet saattaa joskus pyrkiä niitä hintoja ohjailemaan, mutta lähtökohtaisesti semmoinen hintasääntely on laissa kielletty, eli pyritään tämmöiseen vapaaseen kilpailuun. Ja se nyt on tietysti kuuluu tämmöiseen länsimaiseen markkinatalouteen, jossa nyt Suomikin koittaa elää. No, sitten toinen semmoinen liike-elämän perussääntö, että hinnalla ei pidä kilpailla, jos ei ole hintakilpailukykyä. Eli pitää pystyä tuottamaan se palvelu tai myymään se tavara syystä tai toisesta edullisemmin kuin muut. Sillä tavalla, että sen yrityksen kustannukset tulee kuitenkin katettua, eli firma tuottaa jonkunnäköistä tulosta, mitä se omistaja nyt sitten tavoitteleekaan. Ja nyt tietysti voi kysyä, että mistä kenties se Metsolan hintakilpailukyky muodostuu. No, me ollaan ostojen puolesta semmoista keskikategoriaa, ei saada parasta ostoetua, mikä toki mahdollistaisi vieläkin mahdollisesti kovemman hinnoittelun. Mutta meillä on täällä suhteellisen pienet kulut, niin kuin monet varmaan on huomannut. Meillä on aika antiikkinen tämä rakennus täällä. Ei ole hienoa lasipalatsia, on joskus 50-luvulla tehty
talo, jota on aika vähän tässä vuosien saatossa entraattu. Siellä on nimittäin pinkopahvit vielä tuolla katossa, lastulevyt seinässä. Toki energiaa kuluu, mutta itse rakennus on jo hintansa haukkunut. Sitten kun ollaan täällä periferiassa, meillä on ehkä pikkusen pienempi tämä palkkataso kuin mitä se kenties on tuolla jossakin kauppapaikoilla. Vaikka nyt ei olekaan kuin kaksi työntekijää, niin ollaan kuitenkin niidenkin osalta saavutettu pientä kilpailuetua. Maksetaan kyllä TESin mukainen palakka, mutta ei ole semmoista liukumaa ylöspäin, niin kuin kenties voi jossakin isommassa kaupungissa olla, jossa hyvistä tekijöistä on pulaa. Sitten tietysti on kolmas tekijä semmoinen, että me nyt kuitenkin tähän henkilökuntaan nähden tehdään ihan kohtuullisen kokoista liikevaihtoa, eli meidän tekeminen täällä on en mä nyt sano tehokasta, ajan varmaan voisi käyttää niin kuin vieläkin paremmin, mutta ehkä keskimääräistä tehokkaammin. Seppä painaa tuolla pajassa tukkaputkella myymälässä. Se vaihtelu on isompaa. Täällä on hyvin hiljaisia hetkiä ja joskus sitten on asiakkaita sillä tavalla, että 3 ihmistä ei heitä kerkiä palavella. Mutta sitä ajankäyttöä korjaa se, että Jouni pystyy sitä omaan työpanostaan suuntaamaan tuonne tämän kaupan puolen ulkopuolelle, eli kaajellaan pihapuita, mikä tuo niin kuin omaan tavallaan niin kuin rahavirtansa tähän kokonaisuuteen. Eli kun se työpanos on vähän niin kuin semmoinen kiinteä, että myös kesäajalla tarvitaan täällä 3 ihmisen työpanos, mutta talvella täällä pärjäisi 1 ihminen, niin se, että mulla on niin kuin muuta tekemistä, niin tuo sitä kassavirtaa tähän kokonaisuuteen. Ja kuitenkin sitä työpanosta on sitten sesongin aikaan käytettävissä, kun sitä tarvitaan. Sitten 4. tekijä, josta sain myös korvamakkeita, että hyvähän se on mainostaa, kun on tuommoinen YouTube-kanava. No, se alusta on kaikille käytettävissä. Se alkuperäinen idea, kun kanavaa on lähdetty perustamaan, oli että Jouni koittaa antaa semmoisia ammatillisia vinkkejä ja asiakkaat tai katselijat sitten kenties palkitsee ne vinkit. Jos kokevat niistä olevan heille hyötyä, niin ostamalla meiltä jotakin. Ja kas kummaa, sehän on toiminut. Ei niin, että kaikki tilaajat tai katselijat olisi ostanut meiltä vielä jotain, mutta se prosentti, minkä se nyt meidän
kaupan liikevaihto on kasvattanut, niin on ollut ihan riittävä. Mutta se pointti siinä kanavassa on tietysti se, että se mahdollistaa meidän tuotteiden palvelujen markkinoinnin ilman, että meidän tarvii käyttää mainosrahaa. Eli ei tarvii ostaa lehti-ilmoituksia tai mainostilaa radiosta tai muista välineistä. Päinvastoin meille niin kuin jopa jonkun verran maksetaan siitä, että me tuotetaan sitä sisältöä sinne YouTubeen ja sekinhän on semmoinen niin kuin raadollinen mekanismi, että jos se sisältö ei ole kiinnostavaa, niin ihmiset ei sitä katoa, ja jos ne ei katoa, ei sieltä tule eurojakaan. Ja näinhän se tietysti pitää olla. Että me nyt on, kiitoksia katselijoille, onnistuttu ainakin tähän asti saavuttamaan sinne katselukertoja. Mutta näistä tekijöistä muodostuu Metsolan hintakilpailukyky. Ja hintahan on vaan yksi kilpailukeino muiden joukossa. Se ei ole suinkaan ainoa. Toki se on merkityksellinen, varsinkin korona-aika on sitä tuonut korostetusti esille, koska paljon on käyty kauppaa verkossa ja verkossa se hinta ja hintakilpailu jotenkin korostuu. Mutta muitakin kilpailukeinoja on olemassa. Se voi olla palvelu tai valikoima tai toimitusten nopeus, sijainti ja niin edelleen. Aukioloajat esimerkiksi. Ja jos ei ole hintakilpailukykyä, niin silloin tietysti kannattaa käyttää muita kilpailukeinoja. Mutta tässä nyt on kohta 30 vuotta tätä yrittäjyyttä opeteltu. Ja kun me puhutaan kaupasta, myyvään samaa tavaraa kuin 150 muuta liikettä Suomessa, niin kyllä se valitettavasti se hinta on aika ratkaiseva tekijä. Että hirveän paljon kalliimpi niin kuin ei pysty olemaan. Et jos on pitkäaikaisia asiakassuhteita, niin asiakas voi jonkun kympin maksaa enemmän siitä, että se kenties saa hyvää huoltopalvelua korvaukseksi siitä kalliimmasta hinnasta, mutta kovin iso se hintaero ei pysty olemaan. Toki meidän pitää muistaa, että asiakkaita on monenlaisia. On ihmisiä, joille se hinta on niin kuin merkityksetön. Ne tarvii tavaran, ne haluaa sen nopeasti ja hinta on toissijainen. Ehkä nyt tiettyyn euromäärään asti puhutaan muutamista satasista. Sitten kun ruvetaan menemään nelinumeroisiin lukuihin, niin kyllä ihmiset enemmän tai vähemmän sitten sitä hintaa kontrolloi, että se nyt ei ole ihan mätässä. Mutta markkinat meni hyvin. Me päästiin kaupalliseen tavoitteeseen sekä sahamyynnin että
että eurojen osalta näytteleasettajille olen tuossa soitellut, niin poikkeuksetta ovat olleet tyytyväisiä tai erittäin tyytyväisiä. Ja kiitos tietysti kuuluu kävijöille, että kävijöitä tuli runsaasti paikalle ja se kävijäporukka oli ostavaa tai asiaan liittyvää, että hyviä kontakteja pääsi sinne näytteille asettajille syntymään. Ja se on tietysti tapahtuman jatkon kannalta erittäinkin tärkeää. Ja tubettajat tietysti on ollut erittäinkin otettuja siitä, että ihmisiä on tullut heitä katsomaan pitkänkin matkan päästä. Ja kiitokset nyt kaikille osapuolille, niin kävijöille kuin näytteille asettajille, kuin meidän tähtitubettajille. Tästä on hyvä jatkaa. Ja näihin kuviin ja sanoihin toivotan työn iloa kaikille ja tehkää turvallisesti.